Pieni vihkiminen ja Aimo Mäkelä aikanaan oli tämän projektin ja kaipasi tätä, että tällainen vene pitäisi tämän joen varteen saada ja sitten saatiin kun saatiinkin laitettua. Se on paikallista tuotanto Emil Lahden tekemä aikanaan tämä vene ja haluttiin katos tehdä sille ja katos saatiin kun saatiinkin, vanhat äijätkin vielä tehty kun oikein pinnisteltiin. Ja tämähän on Puskaradion kautta pyydetty porukkaa ja toitotettu sen minkä on toitotettu, mutta tämä on niin kuin Lahden Emilin perikunnan ja heidän nuortensa, heitä on paikalla tässä ja sitten Aimo sanoo tähän alkuun, tai onko hän kirjoittanut jonkun lyhyen puheen, mutta he suorittavat kastamisen myös, ei kasteta venettä järveen tai jokeen saakka, vaan he kastavat sen jollain omalla laillaan, siellä on pensseliä, tervaa ja sutia ja mitä liian, mutta kaikki, jotka on nyt paikalla, niin ei muuta kuin tervetuloa. Ja Komppulan Paulilla on tässä Nokin pannu kahvia parosentimon makkaraa ja sitä annetaan niin kauan kuin riittää. Sitten kun loppuu, niin loppuu. Ja ei sen kummempaa. Ja Aimo Mäkelä, ole hyvä. Tämä paikka, entinen Vuolenkosken rannalla, tuo varmaan monen varttuneemman läsnäolijan mieleen muistoja, joita Koski kuovusi vapaana. Ja nuoremmille kertomuksia niistä ajoista. Koski veti eritoten kesäviikonloppuisin rannoilleen onkijoita, lohisaaliin toivossa, rakastuneita pareja, yksinäisiä Kosken virtaan tuijottajia. Nuoret huimapäät käyttivät taitojaan koskenlaskijoina ja sillan kaiteiden kävelijöinä. Tällainen yllättävä tehtävä tuli kastaa vene ja me ollaan tässä kolmannen polven edustajana tehty yhteispäätös, koska Emilin vaimo oli nimeltään Iida, niin tehdään tästä veneestä Iida. Pitikö meidän tervatakin tätä venettä? Joo, otetaan vähän tervaa. Mä olen pikkutyttönä ollut vaarilla. Vissiin on vanhemmat välillä pistänyt vaarin lapsenhoitajaksi samalla kun se venettä teki. Ja äiti kertoi, että vaari valitti, että mä kyselin liikaa ja häiritsin sitä veneen tekoa. Otetaan pikkusen vielä. Emilin vaarin muistelu. No niin. Hieno vene. Emilillä oli hyviä veneitä, ne ei kaatunut. Että kyllä oltiin monesti Emilin tekemän veneen kyydissä ja oltiin katiskoita kokemassa. Ja vakioreitti oli, kun käytiin kylässä sukulaisissa Inkerinniemessä, mutta silloin oli moottorivene yleensä sitten. Emilillä oli semmoinen pikkusen leveämpi vene, joka oli moottorivene ja sillä mentiin. Ja joskus oli hurja ukonilma, kun tultiin sieltä pois. Aina on selvitty. Ja tuosta tukevuudesta sen verran, että se oli sitten kun vaihtui lasikuitu veneeseen ja muuhun, niin kaikki alkoi vertaa. Ja veneessä ei sitten saa vaihtaa paikkaa. Se oli hyvin vaikea oppia, että kun oli tottunut siihen, että veneessä sen kun vaan siirtyy paikasta toiseen. Ja äärimmäisen vakaa tuossa virtapaikassa soutaa, vaikka oli millainen tuuli ja aallokko, niin vene sen kun meni vakaasti. Kiitos Aimolle puheesta ja kiitoksia. Kiitos. Ja jos joku haluaa osallistua kastamiseen, siellä on pensseliä ja tervaa, niin voi sipastaa vielä sinne ikään kuin näin. Ja Palmun Hannulle kiitoksia. Beckmannin konepaja lahjoitti pellit tähän rakennukseen. Suureen hienoon. Ja autopelti taipuu pyöreästi senkin, kun se vaan laitetaan taipumaan. Beckmannin konepajalle välitetään kiitokset.